Jokereiden ainoan maalin eilen teki avauserässä Antti Tyrväinen, kun komeasti Jokerit tulee areenalle Lieskojen keskeltä tänään. Jälleen Janne Lahti jättää taustalle. Jere Karalahti tulee ylivoimaan. 400 SM-liiga-ottelu Helsingin IFK-paidassa Jere Karalahdelle. Ja hän oli yksi niistä kesän kuumista perunoista, kun näitä siirtoja pelaajamarkkinoita käytiin läpi. Teemu Erosta haetaan viivalta sitten Karalahti. Karalahti vetää ranteen. Palkinnon 37 maalia. Me vaadittiin SM-liigan parhaan maalintekijän pyttyyn tuolla kaudella. Erinomainen ja sieltä painaa Steve Moses 2-0, joten onpa Jokereilla tuli kuuma alku. Vuoda 100-0, B-piste aloitusvoitto tulee taustalle. Ja viime kaudella 22 maalia nakuttanut Steve Moses painaa niin, että urut soivat Pasilan asemalla. Jokerit johtaa. Sen jälkeen siirto päätyy. Riku Haal lähtee taistelemaan Matti Kuparista vastaan. Karalahti varmistaa viivalla, ottaa kiekon itselleen. Somervuori päälle. Karalahti syöttää ja 3-0. Riku Haal ohjaa Jere Karalahden syötön pussiin. Ja siitä jälleen IFK puolustukselle pyyhkeitä. 6.39 on avauserää pelaamatta ja numerot taululla tylysi kotijoukkueelle punakeltaisille 3-0. HPK kasvatti pistää mailan väliin ja Karalahdelle melko mukava kotiavaus. Nyt tehot 1+1 ja siinä Jason DeSantis on pitävinään miehensä. Maila vapaana, mies vapaana ja siitä Riku Haalin ohjaus, kauden avaus, maali, kiekko pussiin 3-0. Niemi vastaa Somervuori. Herra Somervuori, kaksinkertainen Suomen mestari. Ei saa lopulta kiekkoa itselleen. Nyt IFK karvaa erinomaisesti ja siinä on paikka. Hyvä rannanlaukaus lähtee Toni Leinoselta, mutta Lelan Irving torjuu tämänkin. Toni Leinonen oli perjantain ottelussa myöskin erittäin pirteä. Hän on näitä IFK nuoria pelaajia, 21-vuotias, pienikokoinen. IFK kasvatti, jolla löytyy myöskin laaja palloilutausta. Hän on nimittäin voittanut Suomen mestaruuksia junnuissa, myöskin jääpallossa ja rullakiekossa. 30 joukkueen päästämästä maalista tuli 20 alivoimalla ja sitten on paikka Antti Tyrväisellä, mutta Antti Orre, etunimi Kaima, ottaa kiekon kiinni, jälleen aukeaa pystysyötöllä. Lelan Irving European Trophyssa nollasi 2 kertaa IFK ja tekeekö sen tämän kauden ensimmäisessä Stadin herruusottelussa? Kyllä tekee. Janne Lahti kiekossa. Tätä ei enää hyväksyttäisi, jos menisi maaliin, mutta ei mene. Loppunumerot tänään Hartwall Areenalla, Jokerit IFK 3-0.